No niin, morjesta pöytään. Meitsi on Johe ja tervetuloa katsomaan Adobe Photoshopin perusteet osa 2 tutoriaalia. Ja tässä videossa meidän tavoitteena on muokata tämän näköinen kuva. Tämä kuva tässä näin on siis virallinen lopputulos, miltä tämän kuvan pitäisi näyttää, kun jos katsot tämän tutorialin loppuun asti. Ja meidän mallikuvana tämän tutorialin ajan toimii tämän näköinen kuva, eli muuten periaatteessa saman näköinen kuva kuin tuo tämä lopputulos, mutta tämä on vähän värikkäämpi versio tuosta lopputuloksesta. Eli tämän kuvan tein siis aikaisemmin täällä Fotarissa ja silloin jotenkin halusin tehdä tästä tämmöisen värikkäämän ja kirkkaamman tästä kuvasta, mutta sitten kun mä tein tätä tutoriaalia tässä näin, niin jotenkin tuntui siltä, että tämä kuva toimii ihan yhtä lailla niin kuin tämmöisenä neutraalimpana ja vähän niin kuin enemmän kontrastia tässä kuvassa. Okei, ja se miten tämä kuva on siis tehty, niin tämä kuvahan on yhdistelmäkuva kahdesta eri kuvasta. Eli jos katsotaan näitä alkuperäisiä kuvia, niin täällähän on tämä nainen vedessä kuva niin kuin erikseen. Ja sitten täällä on vielä tämä tiekuva, missä on metsää ympärillä, niin erikseen. Eli tässä tutorialissa käydään semmoinen prosessi läpi, että kuinka niin kuin, tavallaan kaksi eri kuvaa sulautetaan ikään kuin yhteen yhdeksi kuvaksi. Tehdään tämmöinen kuvamanipulaatio. Jos sä oot ihan vasta-alkaja niin kuin Photoshopin kanssa, niin olen tehnyt tänne mun YouTube-kanavalle semmosen videon kuin Adobe Photoshopin perusteet osa 1. Elikkä siinä videossa käydään tän Photoshopin aivan niin kuin alkeita läpi, joten jos et sä tiedä niin kuin mitään tästä Fotarin käytöstä, niin kato ihmeessä se video. Eli mä en tässä videossa tietenkään tuu käymään niitä alkeita läpi, vaan hypätään tavallaan suoraan asiaan, elikkä muokkaamaan tätä kuvaa. Totta kai mä niin kuin tässä selitän koko ajan auki sitä, että mitä mä kulloinkin teen, mutta en niin kuin käy mitenkään tätä Fotaria tässä nyt alusta asti läpi. Mä oon nyt viime aikoina jostain syystä nähnyt tämän tyylisiä kuvia netissä aika montakin. Ja tämän idean tähän tutorialin tekemiseen sain viimeistään, kun katsoin erään niin kuin toisen YouTubettajan tekemän videon tästä aiheesta, jossa hän tekee siis saman tyylisen kuvan. Ja sitten mulle tuli semmoinen olo, että no vitsit, että haluanpa tehdä niin kuin oman version tästä kuvasta ja samalla tämmöisen tutoriaalin tänne mun omalle YouTube-kanavalle, että kuinka tämmöinen kuva luodaan tehdään täällä Fotarissa. Koska tää oli mun mielestä toimiva idea ja tässä oppii paljon niin kuin semmosia perusjuttuja Photoshopin käytöstä. Mä vaikka linkkailen noita mun seuraamia Photoshop-aiheisia YouTube-kanavia tän videon alle kuvaustekstiin, joten jos haluat niitä alkaa seurailemaan myös, niin tsekkaa se kuvausteksti. Linkkaan toki myös tuonne kuvaustekstiin sen tutorialin, minkä mä näin tästä samasta aiheesta aikaisemmin, niin voit säkin käydä sitä tutkailemassa, jos haluat. Mutta se on sitten englanniksi se tutoriaali. Jos sä haluat nämä samat kuvat ladata, mitä mulla tässä on, niin löydät ne tuolta YouTube-videon alta kuvaustekstistä. Eli siellä on linkit näihin kuviin. Voit ne ladata ilmaiseksi koneelle ja sitten alkaa tekemään tämän tutoriaalin mukaan, jos haluat. Ei ole tietenkään pakollista, mutta totta kai siinä oppii paremmin, jos kokeilee ja tekee samalla mukana, kun mäkin tässä teen. Ja jos sä haluat hyppiä tämän tutorialin eri kohtiin, niin edelleen tsekkaa se kuvausteksti, koska sieltä löydät tosiaan aihealueet, tämän videon aihealueet ja aikakoodit, mistä näet, että missä kohdassa tätä videota mä puhun mistäkin asiasta. Ja voit niiden aihealueiden välillä niin kuin hyppiä. Jos opit jotakin uutta tästä tutoriaalista, niin muista tykätä tästä YouTube-videosta ja arvostan suuresti, jos laitat mun YouTube-kanavan tilaukseen, koska se auttaa mun matkaa täällä YouTubessa tosi paljon. Pidemmittä puheitta, niin eiköhän aloitella työstämään tätä kuvaa tässä. Okei, eli aloitellaan ihan siitä, että availlaan tuo tiekuva meille tänne auki. Ja mulla nämä kuvat on täällä kansiossa valmiina. Eli jos et ole ladannut näitä kuvia tai haluat käyttää jotakin muita kuvia, niin ole hyvä. Mutta jos haluat käydä lataamassa nämä kuvat, mitä mä tässä käytän, niin tosiaan katso se kuvausteksti. Ja se tiekuva, mikä mulla täällä on käytössä, niin se onpi tommonen kuva. Eli kaksoisklik. Ja tää Fotari kysyy tätä väriprofiiliasiaa, niin ei muuta kuin klikkaa vaan tuosta, että jätä ennalleen ja OK. Eli tästä näin ja nyt päästään aloittelemaan. Ja nythän tämä tiekuva on tässä. Ja se, mistä tässä lähdetään oikeastaan liikkeelle, on, että avataan toi lukko tuolta, eli kaksoisklik tuosta layerista. Ja nyt se kysyy, että uusi taso ja OK. Niin nyt toi lukko, mikä oli tuolla äsken, niin se menee pois. Mulla on aina tapana ottaa se lukko näistä ensimmäisistä leireistä pois päältä.
Niin mä voin esimerkiksi nyt liikutella tätä kuvaa tässä ja muuta. Ja tuota, meihän pitäisi nyt saada se naisen kuva myös tähän niin kuin Photoshop-tiedostoon mukaan omaksi layerikseen tänne. Niin tuota, mennäänpä tänne tiedosto. Ja täällä on sijoita linkitetty tai sijoita sisällytetty. Ja otetaan nyt tässä tapauksessa tämä sisällytetty. Eli klikataanpa tuosta, sijoita sisällytetty. Ja tuota, tämä meidän naisen kuva on tuolla. Ja ei muuta kuin kaksoisklik siitä. Ja hän ilmestyy tähän omaksi layerikseen. Ja asemoidaanpas häntä vähän paremmin tonne kuvaan. Elikkä tuota, mä pikkasen pienennän häntä. Näin. Elikkä tuolta kulmasta vaan kiinni ja hiirellä voit skaalata tätä kuvaa tässä. Ja hyvä tapa asemoida näitä kuvia tänne on, että mä otan pikkasen tota niin kuin opasiteettiä tältä layeriltä pienemmäksi, niin mä näen, että mitä tuolla taustalla tapahtuu. Ja se, mihin mä olin asemoinut hänet tuossa mun tekemässä kuvassa, niin se oli jossakin näillä main, suunnilleen. Olisikohan hän ollut vähän pikkasen jopa isompi. Elikkä tuota asemoidaanpas hänet suunnilleen tuo. Okei, ja ei muuta kuin täältä tuota niin V-kirjaimista painan, niin sitten se hyväksyy tämän muutoksen. Elikkä klik, näin. Ja otetaanpas hänet nyt takaisin näkyväksi. Elikkä näin. Katsotaanpas tuota alkuperäistä. Se on suunnilleen tuossa paikoillaan. Eli tota, no, otetaanpas tuota vähän takaisin. Se oli vähän tonne päin. Ja näppäimistöllä pystyt myös tätä liikuttelemaan tässä. Eli nuolinäppäimillä mä voin liikutella tätä leijeriä. Kun jos tää on aktiivinen tämä leijeri, niin nuolinäppäimillä. Noniin, sovitaan, että tämä leijeri on nyt tässä. Ja ei muuta kuin takaisin tuo läpinäkyvyys 100%. No niin, ja nythän meillä olisi niinku seuraavaksi tavoitteena päästä eroon tästä vihreästä taustasta. Tässä naisen kuvassa on niin tuota tämä vihreä tausta. Eli halutaan sisällyttää vaan niin kuin hänet tästä tohon tiekuvaan. Ja tuota, yksi hyvä tapa niin kuin rajata nyt tämä ihminen pois tästä taustasta on seuraavanlainen. Että tuota, klikkaa tästä layerista ja tuota, mennäänpä tänne. Täällä on vaikka pikavalintatyökalu, otetaan se. Ja tota, sähän voit tällä pikavalintatyökalulla jo niinku alkaa rajailemaan tätä naista tästä pois, jos haluat. Mutta tuota, mä teen yleensä tämmösen niinku ihmisen rajaamisen tuotani tällä tavalla, että mäpäs kumaan ton valinnan ja painan täältä. Simppelisti painan tästä, eli valitse kohde. Näin, klik. Niin fotari miettii hetken aikaa ja sitten se jo heittääkin tähän, että jaha, hän löyti sieltä periaatteessa niin kuin ihmisen, niin fotari valitsee sulle automaattisesti niin kuin nyt tässä tapauksessa tämän ihmisen. Tällä voi valita myös muita kohteita, mutta tuota, nyt fotari valitsi tämän ihmisen tässä automaattisesti. Eli fotari tunnistaa, että täällä on nyt joku niin kuin ihmishahmo esimerkiksi. Mutta totta kai tämä ei ole niin kuin aina täydellinen tämä rajaus, joten mä tällä pikavalintatyökalulla sitten niin kuin teen tämän rajauksen loppuun. Eli nyt zoomaan alttipohjassa ja hiiren rullalla tänne niin kuin sisäänpäin. Ja tuota teen vähän tarkemmaksi tätä rajausta täällä. Eli silloin kun tässä pikavalintatyökalussa on toi plussan kuva, niin sä voit niin kuin lisätä ikään kuin tota rajausta. Ja tuota se, mitä tarkemman tämmöisen rajauksen kautta valinnan sä tässä teet, niin sitä paremminhan tuo kuva sitten niinku irtoo tosta taustasta myös. Eli tota, zoomaillaanpa tänne vähän se. Ja otetaan hänen hiukset täältä mukaan. Tällä ei ole niin väliä, onko tämä niin tarkka tässä. Sä voit tätä, kohta näet, niin sä voit tätä niinku muokata vielä jälkikäteenkin tätä rajausta. Mutta toki mitä parempaa jälkeä sä teet nyt tässä näin, niin sitä helpompaa sulla on jatkossa. Eli tota, valitaan nuo nyt tuosta näin ja katsotaan myöhemmin, että mitä me tolle tehdään. Tuolla pikkasen tota poskea vielä valitaan mukaan ja täältä vähän hiuksia.
No eipäs oteta noita hiuksia, koska hiukset on aina aika haastavia. Ottaa nyt tässä tälleen nopeasti. Tuolta vielä vähän tota paitaa. Noin. Ja tuota, tässä on tämä pienimuotoinen työmaa, kun teet tämän niin kuin rajauksen. Ja tosiaan, jos sä painat niin kuin alt-näppäimen pohjaan ja hiirellä nyt niin kuin täällä ikään kuin valitset, niin sähän poistat tota valintaa. Eli alt-näppäimestä tuohon niin kuin pallon keskelle tulee miinusmerkki, niin se tarkoittaa, että se niin kuin poistaa tätä valintaa tässä. Että pidä se mielessä, kun tätä pikavalinta työkalua käytät. Valitaanpa pikkasen myös tätä vettä mukaan, koska mä haluan ottaa sitä vettä tästä niin kuin pikkasen mukaan, jotta sen saa sitten tuohon tiehen ikään kuin sulautettua tuon kuvan paljon kivemmin. Niin otetaan täältä pikkasen tätä vettä näin. Ja katsotaan kohta, että mitä tapahtuu. Elikkä mä teen suunnilleen tällaisen valinnan tässä. Ja sähän teet siellä niin kuin omanlaisen toki, mutta jos sulla on tää sama kuva käytössä, niin tee säkin nyt suunnilleen niin kuin samanlainen valinta. Elikkä valitse pikkasen myös tota vettä tästä mukaan. Nyt sitten tapahtuu taikoja. Elikkä miten me saadaan toi tausta pois? Niin, nyt kun sä oot tehnyt tämän valinnan, ja tuo leijeri on nimenomaan aktiivisena, niin tuota, tehdään tälle maski. Ja jos muistat siitä Adobe Photoshop perusteet osa ykkösestä sen, että maskilla sä rajaat asioiden näkyvyyttä. Eli voit päättää, että mikä asia näkyy ja mikä asia ei näy. Niin kohta me päätetään, että tuota, tämä tausta ei näy. Eli nyt kun klikataan täältä, nyt kun tää on niinku valittu, ja nyt kun klikataan täältä, että lisää tasomaski, add layer mask, niin nyt nähdäänkin, että jaha, tausta katos ja meille jäi vaan toi valinta tähän, mikä on todella kätevää. Ja täältä nyt jos katot tosi tarkkaan, niin tälle layerille tuli tosiaan tasomaski, ja jos kerrataan tasomaskin toimintaperiaate, niin tosiaan musta ei näy ja valkoinen näkyy. Eli tämä nainen nyt on periaatteessa valkoisena täällä maskissa, ja se tausta on mustalla värillä. Eli musta ei näy, valkoinen näkyy. Ja nyt aletaan hienosäätämään tätä niin kuin maskia tässä. Ja tavallaan tätä niin kuin aletaan sulauttaa paremmin tätä naista tähän niin kuin tiekuvaan. Ja tuota, pidä huoli, että oot klikannut nimenomaan tuosta maskista nyt. Maskista klik, siihen tulee tommoset hakasulkeet ympärille, klik maskista, ja tuota, mennäänpä tänne Sivellin työkaluun, ja ota nyt silleen, että sulla on musta tässä päällimmäisenä, ja valkoinen tossa alempana, elikkä mustalla värillä, niin siveltimellä värjätään tätä maskia nimenomaan, ei tätä kuvaa, vaan tätä maskia. Ja tuota, otetaan tänne peittävyydeksi vaikka joku 40, ja aletaan kattelemaan, että mitä tälle tapahtuu. Elikkä nyt ala tällä Sivellin työkalulla, niin tekee tällaista hommaa tälle. Elikkä nyt tuota, vähän niin kuin hälvennetään tota kovaa reunaa tuolta vedeltä, you know. Niin se ei ole niin tuota liian karu se veden reuna siinä. Eli äsken se oli aika kova se veden reuna. Niin tehdäänpäs jotain vähän tommoista säätöä tänne. Ja nyt kun näet, niin nämä hiukset on vähän hassut vielä. Ja tehdäänpäs tännekin pikkasen hieno säätöä. Tai oikeastaan mä voisin selittää vähän tota maskia nyt vielä. Elikkä tosiaan, nyt kun mä värjäsin mustalla värillä tätä niin kuin vettä tässä, mähän ikään kuin poistin sitä vettä näkyvistä. Okei? No mitä jos mä värjään valkoisella värillä tätä maskia nimenomaan? Huom, tätä maskia. Niin mitä nyt tapahtuu? Mä isonnetaan tuolla sivellintä. Niin. Mähän voin ottaa tavallaan sitä niin kuin alkuperäistä kuvaa takaisin. Otetaan tuo sataseen, niin näkyy tässä tämä niin kuin muutos paremmin.
Elikkä nyt mä palautan tota alkuperäistä leiriä tuolta näkyviin. Ja niin kuin näet, niin toi maski tuolla värjäytyi valkoisella, huom, valkoisella värillä, niin nyt se palautuu takaisin näkyviin. Ja jos mä värjään sitä mustalla värillä, niin mä voin poistaa sitä. Eli tota, tää on tuo maskin toimintaperiaate, josta nyt vielä kertaa tässä. Ja tämä tässä maskihommassa on niinku todella, todella kätevää. Että jos mennään takaisin, niin nyt mä niinku, mun ei tarvi kumittaa tällä niinku pyyhekumilla. Täällä on ihan niinku pyyhekumityökalu myöskin. Eli tota, jos mä tällä pyyhekumilla tätä leiriä niinku kumitan näin, niin nyt mä oikeesti niinku kumitan tota leiriä pois olemasta. Mutta mä en saa sitä niinku millään takaisin. Eli tota, tuo pyyhekumi niinku tuhoaa ton leirin sisällön. Niinku oikeesti se poistaa, pyyhekumi poistaa leirin sisällön. Mutta tuo maskihommani ei. Elikkä se alkuperäinen leiri, sehän säilyy täällä koko ajan niinku olemassa. Okei, elikkä tämä niinku naisen alkuperäinen se kuva, se on täällä koko ajan olemassa. Mutta tuolla maskilla, niin mä rajaan vaan tavallaan sen leirin näkyvyyttä. Eli se mikä on mustaa, ei näy, se mikä on valkoista, niin näkyy. Okei, eli korjaillaan pikkasen tätä niinku päätä täällä. Eli pikkasen sivellintä pienemmäksi, joku 30 pikseliä. Ja huom, mä en pidä useinkaan tätä sivellintä niinku tosi kovana. Eli en halua, että täällä on niinku tämmöset kovat reunat, vaan haluan, että tällä siveltimellä on vähän niinku pehmeämmät reunat. Joku 25 vaikka. Näin. Ja nyt sitten, niin mä tässä vähän kumitan tavallaan tota, anteeksi nyt, musta väri tänne päälle. Ja klikatkaa tosta maskista, ei tästä kuvasta, vaan tästä maskista. Ja nytten niin kun tässä säädetään vieläkin pienemmäksi tota sivellintä, vaikka joku 15 pikseliä. Näin. Otetaan vähän tätä vihreätä pois tuolta. Tuolta vähän hiuksista. Mäpä teen tälleen, että otan oikeastaan kokonaan ton niin kuin hiukset tuosta pois, niin on pikkasen helpompi tässä työskennellä. Näin. Ja täälläkin näkyy vähän tämmöstä vihreätä. Niin otetaan sitäkin pois. Hyvinkin varovasti pitää ottaa, ettei tuo niin kuin naama lähde tässä kumittumaan. Elikkä otan taas pienemmän siveltimen. Ja no itse asiassa nyt otetaan vasta pikkasen kovemmaksi tota sivellintä. Elikkä vaikka joku 80. Niin nytten tuota, tää on pikkasen tarkempaa toi poistaminen tossa. Ettei tuu semmoista läpinäkyvää reunaa tolle kasvoille, niin kuin äsken meinas vähän tulla. Elikkä näin. Elikkä hieno säädetään tota maskia, niin saadaan sieltä tuo ne vihreät pois tästä naamasta. Näin, tuolla on vielä vähän vihreätä. Tää aika tarkkaa duunia siis siinä mielessä, että mitä paremmin sä saat niin kuin tän kuvan värimaailman uppoutumaan tohon niin kuin uuteen kuvaan, niin sitä hienomman näköinen se toki on sitten tuo valmis kuva. Ja tuolla näet, niin vähän tuo leuka on tuota läpinäkyvä tosta, niin otetaan myös valkoinen väri ja sitten maalataan taas tuota maskia, niin saahan toi leuka takaisin läpinäkyväksi. Tai oikeastaan kaulako tuohon. Noin. Elikkä nyt saatiin sieltä ne vihreät suunnilleen ainakin pois. Olisi se kiva saada ne hiuksetkin tänne, mutta en nyt siihen käytä aikaa, että ne saisin tänne. Elikkä vielä tuolta maskataan pikkasen. Noin, ja tuosta nähdään, että tuota kyynärpää on pikkasen läpinäkyvä, joten otetaanpa sitä vähän takaisin tuossa. Jes, onko täällä muuta hieno säädettävää? Katsotaanpa tätä tuota hattua tuossa.
Niin, otetaan sieltäkin vähän vihreätä pois. Eli suunnilleen näin. Sitten kun sä oot käynyt koko tämän niin kuin kuvan tuon maskin läpi, niin kohta tuolla on itse asiassa vielä vihreätä, niin otetaan nuo pois. Noin. Niin. Nyt kattele tätä kuvaa kauempaa ja että näyttääkö se hyvältä vai ei. Jos jotakin kohtaa tarvii vielä korjata, niin ei muuta kuin sukella tonne tosi lähelle ja korjaa sitä niin kuin maskia tuolla Sivellin työkalun avulla. Ja yksi asia tehdään tähän väliin, eli muistetaan aina välillä tallentaa tää projektitiedosto. Eli mennään tänne, että tiedosto ja tallenna nimellä. Ja tästä mennään, että tallenna tietokoneeseen ja annetaan sille joku nimi. Mä annan vaikka Photoshop-perusteet osa 2. Ja ei muuta kuin tallenna ja ok. Elikkä nyt me tallennettiin niinku tämä projektityöstötiedosto, eikä mitään niinku JPG-kuvaa tai PNG-kuvaa, vaan tämä projektityöstötiedosto, se tarkoittaa sitä, että sä pääset tähän niinku samaan vaiheeseen, missä me nyt tässä ollaan. Elikkä tää aukaisee Photoshopin sulle tähän ja tämän kohdan, missä me nyt ikinä tässä ollaankaan, mihin me tää tallennetaan, ja sitten nämä layerit sulle tänne ja kaikki säädöt, mitä sä oot tänne tehnyt. Niin tuo Photoshop-työstötiedosto, .psd-tiedosto, niin se on tämä projektityöstötiedosto. Yksi semmoinen asia, mistä on pitänyt jo monen kertaan mainita, niin on kuvien perspektiivi. Eli yksi asia, mikä sun pitää ottaa aina huomioon, kun sä niinku oot yhdistämässä kahta eri stillkuvaa tai videotakin, niin on niiden kuvien perspektiivi. Niiden täytyisi olla mahdollisimman samat, jotta ne kuvat sulautus mahdollisimman hyvin yhteen. Koska jos näiden kuvien perspektiivi olisi aivan täysin eri, niin tämän niin kuin erottaisi heti silmällä, että okei, nuo on kaksi eri kuvaa ja nuo ei niin kuin käy yhtään yhteen. Mutta nyt kun näissä on suht sama perspektiivi, niin sitä on pikkasen vaikeampi erottaa sitä, että tämä kuva on tehty niin kuin kahdesta eri kuvasta. Elikkä jos tutkitaan hetken aikaa näiden kuvien perspektiiviä, niin yritin tarkoituksella valita kaksi semmoista kuvaa, missä olisi suht samanlailla perspektiivit. Nämä ei nyt ihan täydelliset ole, mutta ne on aika niin kuin lähellä. Elikkä tämä tie on niin kuin meihin katsottuna, meistä päin katsottuna, niin tosi niin kuin kohti suorassa kameraa. Okay? Ja tämä kamera on ikään kuin ollut aika lähellä tätä tietä, maata. Tässä. No sitten jos katsotaan tätä naisen alkuperäistä kuvaa, niin tämäkin on periaatteessa aika lähellä kamera tässä niin kuin vettä. Ja tämä vesi on aika lailla kohti suorassa niin kuin kameraa. Ei ihan, mutta melkein. Sama tilanne tässä tosiaan tässä tiessä. Niin yritin ihan niin kuin varta vasten etsiä kaksi suht samassa perspektiivissä olevaa kuvaa, koska ne on paljon helpompi sulauttaa yhteen silloin. Jos sä yrität yhdistää kaksi niin kuin eri kuvaa yhteen, mitkä on aivan täysin eri perspektiivissä, niin voin kertoa, että se on aika lailla todella haastavaa, ellei jopa niin kuin mahdotonta. Eli pidä se niin kuin mielessä, että tässä näiden kuvien suhteen niin mä olin jo miettinyt tavallaan valmiiksi sen perspektiivihomman. Eli sun ei tarvi sitä nyt tässä niin kuin sen kummemmin mietiskellä, mutta jos sä teet joskus niin kuin omia tällaisia kuvayhdistelmiä, niin sun täytyy miettiä oikeastaan sitä perspektiiviä edes vähäsen. Siinä vaiheessa, kun sä niin kun valitset niitä kuvia tai otat niitä kuvia, jos sä niin kun otat kaksi eri valokuvaa, niin ota ne samassa perspektiivissä, niin sun on paljon helpompi yhdistää ne niin kun jälkikäteen sitten täällä fotarissa. Mutta ihan vaan tämmönen niin kun selvennys tästä asiasta, että sitä täytyy monesti miettiä. Ja jos oot tykännyt tästä videosta tähän asti, niin muista tykätä tästä YouTube-videosta ja muista tilata meitsin YouTube-kanava. Niin autat ja edistät mun YouTube-matkaa sillä tavoin. Ja jos sulla on ollut esimerkiksi mielessä ostaa Adobe Photoshop, niin tuossa kuvaustekstissä tämän videon alapuolella on semmosia ostolinkkejä. Ja jos sä niitä linkkejä käytät, niin mä saan siitä pienen prosentin itselleni siitä ostotapahtumasta. Pystyt sillä tavoin niin tukemaan tätä mun YouTube-toimintaa täällä myös rahallisesti. Eli kiitos semmosista tilanteista. Ja jatketaanpa hommia. Eli seuraavaksi mä haluaisin vähän niin kuin sulauttaa tätä
järveä ikään kuin tähän tiehen vähän enemmän. Plus mä haluaisin niin kuin lisää tätä järveä tänne. Että jos katsoo niin kuin alkuperäistä tai tätä suunnitelmaa, mitä ollaan tekemässä, niin tämä järvi tavallaan jopa niin kuin tämän tien laajunen. Että tämä on vähän niin kuin sinertävähkö tämä koko tie tässä tänne. Ja tätä niin kuin järveä ikään kuin näkyy, niin ihan tänne alas asti, noin suunnilleen. Eli lähdetäänpä tekemään vähän niin kuin tätä hommaa. Ja katsotaanpas niin kuin tätä järviosaa tässä. Eli tämähän vielä on aika tämmönen niin kuin läpiin tunkeva tästä. Niin mähän voisin tällä siveltimellä nyt pikkasen niin vähän niin kuin häivyttää tuota nyt kuitenkin tuotani näkyvistä. Eli laitan aina peittävyyttä pikkasen pienemmäksi. Ja sitten aina tämän siveltimen, niin otetaanpas kovuutta sieltä pois. Jonnekin tuonne lähelle nollaa. Vähän isommaksi tuota sivellintä. Niin sitten niin kuin helpompi tässä vähän tätä häivytellä. Ja vähän peittävyyttä pienemmäksi edelleen. Koska muuten tulee liian karu tosta niin kuin häivytyksestä. Ja huomatkaa mustalla värillä täällä tuota värjäilen, joten sillä tehdään toi häivytys. Ja nyt itse asiassa käänsin ton värin valkoiselle, jolloin mä saan pikkasen tätä järveä tänne takaisinpäin. Vähän tämmöstä hienosäätöä tehdään tälle järvelle. Se on niin jyrkkä toi järvi tosta, tai siis liian näkyvä, toisin sanoen. Okei, mitäs sitten? No, mä voisin tehdä tästä kuvasta kopion tähän alapuolelle ja vähän skaalata tota niin kuin isommaksi sitä kuvaa, jotta mä saan tän järven tänne niin kuin ihan alas asti. Tehdäänpä semmonen, eli otan tästä layerista kopion alt-pohjaan, alt-näppäin pohjaan ja vedän tähän alapuolelle hiirellä. Näin, niin sain tästä kopion. Sitten skaalaan tätä kuvaa vähän isommaksi, eli Ctrl-T, niin saat nämä skaalausnäppäimet tästä näkyviin ja nyt mä pikkasen skaalaan isommaksi, jotta mulla on varaa tuolla editoida, jotta mä saan tuota vettä lisää tähän näin. Okei, nyt se niinku täyttäisi ton alareunan tuolta. Se on mulla niinku yksi pointti tässä. Ja ei muuta kuin lyön täältä, että V-kirjaimesta, niin se hyväksyy ton skaalausmuutokseen. Ja aletaan työstämään tätä leijeriä, eli tätä niinku alempaa leijerimaskia. Ja otetaanpas ensinnäkin niin kuin tämä isompi skaalattu nainen tästä kuvasta pois, eli mustalla värillä edelleen tällä siveltimellä ja pistetään peittävyyttä pikkasen isommaksi ja käydään värjäämässä tämä toinen nainen tästä pois. Näin. Ja käsikin pois täältä. Ja vähän ehkä heijastusta pienemmäksi tuosta. Noin. Sitten käännän valkoiselle värille ja vähän isommaksi tuota sivellintä. Ja ei muuta kuin täältä värjäilemään tätä tietä. No. Tuo läpi tuolta näkyviin. Noin. Älkää välittäkö tästä tien väristä nyt vielä. Sille kyllä tullaan tekemään juttuja. Ja taas tuo käsi tonne tuli näkyviin. Jos mä haluaisin, niin voisin tehdä vielä tosta niin kuin layerista kolmannenkin kopion ja sitten saisin täytettyä niin kuin tuon alueen tuolta tästä tiestä tuolla vedellä. Ja sen voitais ehkä tehdä, mutta katsotaan nyt vielä. Ja siis toivon ja luulen kyllä, että saatte kyllä niinku pointista kiinni, että kuinka vettä tonne lisätään tarvittaessa, jos haluatte. Eli ei mun niinku ihan kaikkea tarvitse tässä tutorialissa varmaankaan kuitenkaan näyttää. Tuolla on näin mä pikkasen iso vielä tuo
käsi näkyy tuolla ja isompi versio tuosta hatusta. Ja otetaan nekin pois. Noin, päästään niistä eroon. Tuolla lailla. Noin, ja maalataan vielä tuosta naisen takaa tuolla värillä, niin onpahan sitten varmasti niinku poistettu ikään kuin se isompi versio tuosta naisesta siitä taustalta. Eli pointti oli saada vaan tätä vettä tänne niinku ympärille. Katsotaan myöhemmin, tarvitaanko lisää tuota vettä vai ei. Mutta mennään nyt näillä meiningeillä niinku eteenpäin tässä. Okei, ja nyt kun on tuo värjätty, niin ollaan aika hyvillä vesillä. Voitais kokeilla tässä vaiheessa niin kun tämän alemman leijerin näitä sulautustapoja. Eli täällähän on tämmönen, niin kun, miten tämä niin kun leijeri sulautuu ikään kuin tuohon taustaan. Eli toisin sanoen sekoitustila. Nämä suomenkieliset termit on välillä vähän hakusessa. Eli sekoitustilaksi kutsutaan näitä. Ja tästä me voitaisiin niinku katella, että jos joku näistä sekoitustiloista niinku näyttää paremmalta kuin tuo normaali sekoitustila, mikä täällä niinku ylimpänä on. Eli mutta en nyt oikein niinku tiedä, että näyttäisikö värin kirkkaus. Siitä saisi niinku tommosen ikään kuin sumuun tolle vedelle, mutta ei mennä ehkä sillä. Sulauttavalla mä oon mennyt monesti näissä, niin kun, jos mä sulautun tämmöstä vettä tänne tiehen tai muuta. Sulauttava on monesti aika toimiva vaihtoehto täällä. Tai tämä rasteri ja vaalentava myös tämmöisessä tilanteessa. Mutta eipä ehkä nyt mennä millään näistä. Mennään tällä normaalilla. Ja yksi toinen tapa, millä myös pystyy vähän niin sulauttamaan tätä paremmin tuonne taustaan, niin on tietenkin tämä peittävyys. Eli täältähän sä saat peittävyys, eli opasiteetti, peittävyys suomeksi. Niin voit katella, että millä peittävyysarvolla tämä niin kuin olisi kivan näköinen tämä vesi. Kun se on 100%, niin se on aika niin kuin sumuisa tuo vesi, mutta ei kai se niin kuin haittaa. Katsotaan vähän, kun me päästään muokkaamaan noita värejä, niin miltä tää sitten alkaa näyttämään. En mä ainakaan tohon niin kun alkuperäiseen esimerkkiin, niin mä en laittanut tätä opasiteettia, peittävyyttä niin kun yhtään pienemmälle. Se oli sielläkin 100% mulla. Eli mennäänpä tuollaisella tässä vaiheessa. Aletaanpas muokkailemaan noita värejä oikeastaan. Eli nyt jos mä haluaisin vaikuttaa vaan tähän veden väriin, niin mä voisin tehdä tähän tällaisen säätöleijerin tähän väliin. Elikkä odotanpas täältä tämä selektiivinen värikorjailu. Tää on mun yksi lemppari värimäärittely, värikorjailu, värimuutos niin kuin tämmöisistä säätöleijereistä nykyisin. Elikkä selektiivinen värikorjailu, aivan pirun kätevä niin kuin tämä säätöleijeri. Ja nyt jos mä teen tähän muutoksia, katsotaanpa, tehdään tähän leijeriin muutoksia, niin sehän vaikuttaa koko tähän kuvaan, koska tämä leijeri on tässä tietenkin tämän säätöleijerin alapuolella, niin totta kai se vaikuttaa myös tähän veteen, mutta se vaikuttaa myös tähän niin kuin alempaan tasoon, eli tähän, tietenkin tähän muuhun taustaan, mitä täällä näkyy. Tämä selektiivinen värikorjailu, säätöleijeri vaikuttaa nyt molempiin näihin, mutta jotta me saadaan tämä vaikutus vaan tuohon veteen nytte, niin tehdäänpäs tämmönen juttu. Elikkä klikatkaa tuo leijeri aktiiviseksi, tämä selektiivinen värikorjailu, ja mennään tänne ja painetaan tuosta napista. Elikkä painetaan siitä, niin nyt tämän säätöleijerin vaikutus tulee vaan tähän niin kuin leijeriin, tähän missä on tätä vettä nytte. Tämän säätöleijerin vaikutus tulee nyt vaan niin kuin siihen. Elikkä jos mä nyt vaihtelen näitä värejä täällä, otetaanpas vaikka vihreät. Täältä katsotaas. No niin, nyt aletaan näkemään jotakin vaikutusta tuolla. Eli, tai mustat, vaikuttaako? Kyllä, vaikuttaa. Elikkä nyt niin kuin näet, niin kun tehdään tähän selektiiviseen värikorjailuleijeriin muutoksia, niin vaikutus onkin vaan tässä vedessä.
eikä täällä taustassa. Eli toisin sanoen niin kuin tässä leijerissä. You know. Eli nyt voidaan paremmilla mielin tehdä muutoksia asioihin. Ja voidaan niin kuin hakea semmoista sävyä, mitä me niin kuin haluttais tälle leijerille. Ja mä olin tuolla malliesimerkissäni yrittänyt hakea tavallaan tuota tätä tien sävyä tähän leijeriin. Elikkä vähän täältä kokeillaan näitä meininkejä. Mut miksei tuota tästä työstä voisi tulla vähän niinku erilainenkin. Eihän se niinku välttämättä haittaa. Elikkä täällä selektiivisessä värikorjailussa niin sä voit ottaa jonkun tietyn värisävyyn, vaikka nyt punaiset, ja säätää sitten sen niinku näitä syöani, magenta, keltainen, musta sävyjä. Okei? No mut tässä leirissä nyt ei ole punaista hirveesti, sen takia otin silloin äsken vihreät, tai otetaan syöanit. Katsotaan saadaanko vaikutusta. Kyllä me saadaan vaikutusta tuonne leijeriin. Ja joo. Entäs siniset? Kannattaa. Mä aina melkeinpä käyn kaikki nämä niin kuin värisävyt läpi yksitellen. Ja katon, että mistä mä saan parasta niin kuin vaikutusta tohon, mitä mä nyt ikinä onkaan niin kuin muokkaamassa. Tuolta saisi aika hauskan niinku punertavan tosta vedestä. Ja tossa on mun mielestä aika kivaa tommosta savua. Jotenkin mun mielestä sopii niinku tähän kuvaan jollain kummallisella tavalla. Enkä osaa edes selittää oikeastaan, että mitenkä se siihen sopii, mutta ihan jees. Ja tuolta saahan, ehkä se olisi kiva niinku vähän vaaleaa toi. Kokeillaanpas vielä mustia. Joo, jotain tämän tyyppistä mä laittasin ehkä tänne. Ja tehdäänpä sama homma tälle ylemmälle leijerille, koska osaan, jos mä laitan niinku tän leijerin pois päältä, niin näette, että tuo vaikutus ei ole kokonaisuudessaan niinku tällä vedellä, vaan se on vaan niinku täällä ja tänne alareunaan ja tänne, että tästä keskeltä jää se vaikutus tavallaan niinku pois, koska tietenkin kun tämä leijeri on tässä päällä ja siinä on vettä myös, niin se on niin kuin tällä alueella. Joten tehdäänpäs tuo sama homma niin tälle ylemmälle leijerille. Eli otetaan selektiivinen värikorjailu. Yes, ja se on tuossa nimenomaan yläpuolella. Ja painetaan täältä tuosta napista, niin saadaan tuo vaikutus, tämän leijerin vaikutus vaan niin kuin tähän leijeriin. Ja tehdäänpäs nyt tähän muutoksia. Ja nythän se vaikuttaa. Ottakaapas nyt huomioon se, että se vaikuttaa myös tähän naiseen tietenkin, koska tässä ylemmällä niin kun leijerillä on tämä nainen mukana. Et jos me haluttaisiin, että tämän leijerin vaikutus olisi vaan siinä vedessä, niin sitten meidän pitäisi vähän maskata tässä asioita. Tehdäänpäs silleen. Elikkä mäpäs säädän tätä nyt vaikka näin ensin. Ja nyt käännän tämän maskin mustaksi, jolloinka tämän selektiivisen värikorjailuleijerin vaikutusta ei ole missään. Jos mä käännän tämän maskin mustaksi, nyt se on valkoinen, niin vaikutusta on täällä, niin kuin näkyy. Mutta jos mä käännän sen mustaksi Ctrl-I, näin, niin vaikutus lähtee pois. Muistakaa, että maski toimii niin, että siellä missä on mustaa, ei ole vaikutusta. Siellä, missä on valkosta, niin on vaikutusta. Elikkä nyt kun tämä on musta, niin mihinkään ei tule ton leijerin vaikutusta, mutta nyt kun mä värjään valkoisella värillä tätä maskia, elikkä täältä käännetään valkoiselle tuo vesi, nimenomaan tämä vesi, tuosta vesi, niin nyt jo näette, että sinnepä tuleekin se vaikutus. Elikkä nyt, jos minä teen tänne säätöjä tänne leijeriin, niin se vaikutus on vaan tuolla vedessä, mikä on minun tavoitekin tässä. Niin kuin näet, niin tulee tänne nyt vaikutusta. Eli mä koitan tehdä sitä saman sävyisen kuin mitä tämä niin kuin alempi leijeri nyt tässä on. You know. Jotakin tämmösiä säätöjä mä taisin tehdä tonne. Vielä neutraalit, katsotaanpa täältä. Ei hirveesti.
Okei. No jotakin tollasta. Katsotaanpa, tuliko siihen mitään. Kyllä siihen tulee vaikutusta, jos mä laitan tätä säätöleijeriä päälle ja pois päältä. Niin kyllä se nyt on mun mielestä niin kuin samahkon sävyinen kuin tämä toinen leijeri. Jees, ja ennen kuin joku kysyy, että Johe, etkö sä ois voinut tehdä ton niin kuin veden värimäärittelyn yhdelläkin tämmöisellä säätöleijerillä? Niin kyllä, olisin voinut tehdä, elikkä oisinhan mä voinut tehdä täältä, niin kuin ottaa tän selektiivisen värikorjaalun ja sitten niin kuin heivota tän säätöleijerin tänne näiden leijereiden yläpuolelle, ja sitten tehdä näin, elikkä säädetäänpäs vähän tän värejä johonkin niin, että nähdään täällä jotakin vaikutusta. Elikkä nyt nähdään vaikutusta. Niin oisinhan mä voinut tehdä tän näinkin, että yksi tämmönen säätöleijeri tässä näitten kahden kuvan päällä. Ja sitten tehdään vaikka näin, että Ctrl-I:llä taas käännän tän maskin mustaksi. Näin. Ja valkoisella värillä värjään sitten tätä vettä näin. Niinku, you know. Elikkä nyt tuo tän säätöleijerin vaikutus on periaatteessa täällä, mihin mä nyt värjäsin äsken niinku valkoisella värillä. Elikkä nythän mä voisin niinku värjätä koko tavallaan vesialuetta tässä. Eikö vaan? Pystyisin tekemään niinku näinkin, kyllä. Mutta halusin nyt käydä tässä tutorialissa niinku läpi tämän asian, että kun sä niinku laitat tämän säätöleijerin jonkun tason yläpuolelle ja sitten painat tästä napista, tästä näin, niin sit sä saat tämän säätöleijerin vaikutuksen vaan ja ainoastaan niinku lukittua tähän alempaan leijeriin, mikä on tämän leijerin alapuolella. Niin tavallaan tässä tuli niinku sellaista uutta asiaa, mitä mä halusin niinku käydä tässä juuri äsken läpi. Elikkä sen takia tehtiin tämä nyt niinku näin. Että oppisit tämmöisen asian, että pystyt laittamaan tavallaan tämän säätöleijerin vaikutuksen niinku rajaamaan vaan tähän alempaan leijeriin. Okei. Jes, ja harjoitellaan lisää. Eli säädetäänpäs tämän naisen värejä nyt niinku tässä seuraavaksi. Ja ottaisin taas kerran ton selektiivisen värikorjailun tästä ensin ja laitan sen tänne ylimmäiseksi ja painan tästä napista taas kerran, niin saan tuon vaikutuksen tohon leiriin, missä on tämä nainen. Ja sen verran maskataan tätä, niin kun, tätä leiriä, eli poistetaan tämä vesi täältä. Eli mä haluan, että tämä leiri, säätöleiri vaikuttaa vaan tähän leijeriin ja sitten niinku tähän naiseen. Joten värjätään tuo vesi tuolta pois, eli mustalla värillä tuo vesi pois tosta näin. Yes. Se taitaa ehkä olla värjätty mustaksi. Hyvä. Joten nyt kun minä teen tähän leijeriin säätöjä, niin saan vaikutuksen vaan tuohon naiseen. Ja aloitetaan täältä neutraaleilla, eli katsotaan minkälaista värisävyä me tänne halutaan. Ehkä hivenen sen kummemmin tuhoamatta ihonsävyjä, niin mä haluaisin pikkasen tätä, niin kun täällähän on aika paljon oranssia täällä puissa, you know, niin jotenkin se väri ikään kuin heijastuu tohon naisen ihoon. Mutta en toki niinku ihan yli halua viedä sitä loistetta. Ja katon taas niinku värisävy kerrallaan täältä oikeastaan, että miten mä saan tonne jotakin sellaista vaikutusta, mitä mä nyt ikinä haluaisin tässä tehdä. Eli näin mä tässä näitä säätäisin. Katsotaanpas punaiset. Tässä naisella on aika paljon, niin kuin, toki hänellä on punaiset vaatteet, niin saanko mä niitä jotenkin esimerkiksi tuolta saisin vähän kirkkaammaksi punaista. Mä tämmöisen punaisen mustia sävyä vähän noin ja
ehkä jopa jotenkin tolleen. En tiedä, tuliko sitä nyt yhtään parempi, mutta no kyllä itse asiassa joo. Elikkä sille tulee vähän niin kuin kontrastia tolle naiselle. Ja nimenomaan hänen väreihin tulee kontrastia. Ja toki myös vähän värisävy tuossa muuttuu, mutta yritin olla tuhoamatta kauheasti tota niinku ihonsävyä, että suunnilleen samana pyrin pitämään ton ihonsävyn, mutta tuomaan siihen kuitenkin vähän niinku syvyyttä, kontrastia tohon naiseen. No semmonen juttu, mitä mä olin tehnyt tälle tuota naiselle vielä täällä alkuperäisessä esimerkissä, missä tämä meidän esimerkki on, niin tavallaan täällä tämmöisellä leijerillä niin ikään kuin tuonut vähän enemmän vielä sitä niin kuin kontrastia kautta vähän niin kuin syvyyttä tämmöisillä varjoilla. Elikkä nyt kun mä klikkailen tätä leijeriä tästä pois päältä, niin hänelle ikään kuin tulee varjoa tänne lisää. Niin katsotaanpas tämmöistä. Eli mä olin tehnyt nuo varjot tavallaan silleen, että olin luonut niin kuin mustan tyhjän tason tähän ja sitten maskilla taas kerran rajannut sitä mustan leijerin mustan tason niin kuin näkyvyyttä tähän naiseen vaan. Eli tehdäänpä semmonen, eli luodaan tyhjä leijeri täältä, uusi taso, näin. Olkoon se täällä ylimmäisenä. Okei, ja kuinka mä teen tästä mustan tästä tasosta, niin yksi helppo tapa on tehdä se näin, eli maalaan kautta valitsen tämän koko tason, huom, tämän tason. Sitten klikkaan hiiren oikealla, ja täältä menetä täytä, tuosta. Ja sitten valitsen tuota täytä väri tosta ja valitsen mustan väri. Näin. Ei muuta kuin OK ja OK. Noin. Nyt sä sait mustan tason tehtyä. Näin. Ja sitten teen tälle tasolle maskin. Eli täältä. Luo uusi tasomaski tästä. Näin. Ja käännän tämän maskin mustaksi, Ctrl-I:llä, maski huom mustaksi, näin. Ja nyt, jos mä tätä maskia alkaisin värjäämään valkoisella värillä, niin mä paljastaisin sitä mustuutta sieltä takaisin. Eli katsotaanpa se, eli sivellin ja huom maski täältä ja valkoinen väri on siveltimellä, niin nyt jos mä värjään näin, niin mä sitten paljastan sitä mustaa leijeriä sieltä niin kuin takaisin. Näin. Mutta nyt tämän mustan leijerin, tämän mustan tason vaikutus on edelleenkin täällä niin kuin kaikkialla periaatteessa. Että jos mä värjään tätä nyt tästä tällä valkoisella, niin mä voin värjätä vaikka tämän koko, niin kuin, tämän koko kuvan tästä. Okei? Okay? Mutta jos mä haluaisinkin nyt rajata tämän mustan tason näkyvyyden vaan niin kuin tähän naiseen, niin sitten toki mä pitäisin tämän tason tässä niin kuin yläpuolella ja klikkaan hiiren oikealla tässä tason päällä, näin. Ja otankin täältä, että luo rajausmaski. Luo rajausmaski. Tuosta klikkaan. Niin nyt näette, että tuonne tulee tämmönen pieni nuoli, mikä tarkoittaa sitä, että se vaikutus on vaan tuossa tässä leijerissä, okei. Ja niin kuin näet, niin se rajaa tämän mustan tason näkyvyyden vaan tähän naiseen, eli tähän alempaan leijeriin, mikä on tämän mustan tason alapuolella, tuohon noin. Näin, niin nyt on pikkasen kätevämpi taas tässä tätä maskia häivytellä. Eli värjätään sitä takaisin mustalla. Noin. Otetaan tuolta noin värit pois. Ja otetaanpa sitä nyt ihan niin kuin takaisin näkyväksi tämä nainen tähän. Ja aletaan vähän rajaamaan niin kuin mustaa. Elikkä jos mä haluaisin tänne vähän niin kuin varjoja tehdä, mä vähän isonnan sivellintä ehkä ja pikkasen peittävyyttä pienennän tästä siveltimeltä ja alan tänne nyt vaan niin kuin painelemaan. Niin mä saan pikkasen varjoja tälle naiselle, jos mä haluan. Niin kuin en halua hänestä niin valoisaa kuin hän oli äsken. Mä haluan naaman kuitenkin valoisaksi, joten painelen tästä. Pienennän ehkä pikkasen sivellintä, noin. Vaihan taas väriä. Ja
teen vähän tämmöistä työtä täällä nyt. Noin. En halua tuota vettä kuitenkaan värjätä, eli tuolta vähän se. Tai miksei tossa vedessäkin voisi olla vähän niinku varjoa. Miksipä ei. Elikkä jos tästä naisesta muodostuu tuohon veteen varjo, niin voihan sekin olla mahdollista. Ehkä se voisi näyttää ihan hyvältä. Katsotaanpas, tuo ehkä vähän raju toi tummuus tuolla. Joo, ihan hyvältä näyttää, miltä sitä niin kuin näyttää, jos mä tätä klikkailen täältä päälle ja pois. Kyllä se vähän niin kuin sille syvyyttä mun mielestä tuo, toi niin kuin musta taso. Ehkä toi vesi on pikkasen liian tumma, että otetaanpas sieltä nyt vähän tuota mustuutta pois nyt kuitenkin. Mitä se nyt näyttää? Joo. Ehkä se on parempi tuolla lailla noin. Ja sitten jos tää on liian jyrkkä tää musta leijeri, niinku tää mustuus tässä näin, niin ainahan sä voit sitten tulla tänne, klikkaa tämän taso aktiiviseksi ja tätä peittävyyttä taas täältä niinku säätää. Elikkä voihan mä näinkin tätä niinku säädellä tässä. Vaikka peittävyys olkoot vaikka 75 noin, niin se ei ole niin jyrkkä se tummuus tällä leirillä nytte. Jotenkin noin. No mitäs sitten? Voitais vähän rajata tätä kuvaa. Että jos katsoo tätä malliesimerkkiä, niin mä oon tehnyt silleen, että mä oon rajannut tätä kuvaa siten, että tämä nainen on tässä keskellä ja molemmilla sivuilla on ikään kuin noin yhtä paljon tilaa noin suunnilleen. Niin tehdäänpä sillä tavalla. Eli täältä helppo tapa rajata kuvaa, niin on melkeinpä ottaa tuo rajaus työkalu käyttöön. Näin. Eli tästä. Ja ei muuta kuin heivataan sieltä vähän tota reunaa pois. Ja täältä. Mä tykkään monesti symmetriasta, niin haluan, että hänellä on molemmilla puolilla suht saman verran tilaa. Ja nyt se näyttäisi aika hyvältä. Miksipä ei? Tarviiko täältä ottaa pois? Voisiko sitä vähän tuohon hiusrajaan asti? Jotenkin vaikka näin. Ja jos painetaan nyt, että täältä V-kirjaimesta, niin se hyväksyisi tämän säädön. Eli katsotaanpa, tuliko tästä nyt hyvä. Kyllä sitä parempi tuli mun mielestä. Minua häiritsee suunnattomasti tuo heijastin tolppa tuolla. Joten otetaanpa se pois. Miten mä saan ton tolpan tuolta pois sillä lailla, että se on niinku sitä ei huomaa, että jaha, tuolta on poistettu jotakin. Niin siihen on erittäin, erittäin kätevä tapa täällä Photoshopissa. Elikkä klikataan tuo taso aktiiviseksi, sehän on tuolla tasolla, se tolppa, tuo taso aktiiviseksi ja otetaan tämä työkalu käyttöön. Tämä on maaginen työkalu, aivan törkeen hyvä työkalu, justiinsa tämmöiseen asiaan. Jos pitää jotakin kuvasta poistaa, niin tämä paikkaustyökalu on aivan älyttömän hyvä. Jos ei se sulla näy tässä, sulla näkyy vaikka tämä korjaussivellin työkalu, niin paina hiirellä pohjaan tässä, eli hiiren vasemmalla näppäimellä ihan vaan pohjaan tässä näin, niin sit sun pitäisi nähdä nämä kaikki työkalut. Ei muuta kuin paikkaustyökalu käyttöön ja aletaan tekemään töitä. Ja paljon ei tarvitse tehdä töitä, eli mä rajaan tämän tolpan täältä näin, tällä paikkaustyökalulla. Tee sinäkin näin, jos haluat. Ja nyt se on rajattu, niin enää mun tarvii tehdä tämmönen taikatemppu. Elikkä mä siirrän sen johonkin kohtaan, missä mun mielestä olisi samankaltaista sisältöä. Ja vaikka tuolta. Noin. Ja kuin taikaiskusta, niin tolppa on poistettu tästä kuvasta. Elikkä niin kuin sanoin, niin tämä työkalu on erittäin maaginen työkalu. Sillä voit poistaa hyvin monenlaisia asioita kuvasta. Jes, no mitäs nyt sitten tehtäs? Ruvetaan määrittelemään tämän koko kuvan värejä. Eli otetaanpas täältä taas kerran tämä selektiivinen värikorjailu, säätötaso.
Ja nytpä ei rajata millään rajausmaskilla eikä tällä napilla, niin ei rajata enää tavallaan sitä tämän säätöleijerin niin kuin näkyvyyttä kautta vaikutusta. Eli ihan tätä koko kuvaa nyt niin kuin käsitellään tämän koko kuvan värejä tällä näin. Ja aloitellaan taas täältä. Mä yleensä aloitan tätä mustista ja aloitan tässä testailemaan, että minkälaista jälkeä mä saisin tällä aikaiseksi. Eli näin, joo, juu. Okei, vaihdetaan neutraalit täältä. Sieltä tulisi vähän kirkkautta. Riippuen, mitä mä haluan tälle kuvalle niin kuin tehdä. Hyvinkin hienovaraiset säädöt taas kerran kunniaan. Niin kuin mä sanon varmaan joka ikisessä videossa, mitä mä oon tänne YouTubeen tehnyt, niin hienovaraiset säädöt on aina aika jees. Vaikka jotenkin. Noin, nythän mä vaikutan niin kuin valkoiset, eli varmaankin näihin pilviin tulee nyt toisin sanoen niin kuin jonkinlaista vaikutusta. No siniset, onko täällä sinisiä sävyjä, mihin tulee vaikutusta? On jotakin pientä sinistä, esimerkiksi tuo hänen tässä topissa on tommonen sininen logo kautta kuvio, niin siihen tulee tuo vaikutus tällä hetkellä. Syaanit, taivas näyttää olevan syaani, eli nyt vaikutetaan taivaan väreihin. Jees, tuota saisi vähän valoisuutta. Okei. No nyt päästään, no katsotaanko vihreät, onko täällä vihreätä? On tuolla vähän vihreätä tuolla vedessä. Jes, ei nyt älytöntä vaikutusta tehdä sinne, mutta kuitenkin. No niin, nyt aletaan päästä niinku asiaan, eli keltaiset sävyt, niin nämä puutha on tässä keltaisia. Ja tuo ehkä vähän sen, ja toki ihon väri. Eli ei älyttömän radikaaleja muutoksia tehdä, koska ihon värikin saa niin kuin nuo muutokset. Sitten hypätään punaisiin sävyihin. No niin, nyt alkaa näkymään vähän vaikutusta. Ja haluanko mä tehdä tästä nyt syksyisemmän vai minkälaisen tästä mun pikku värisäädöstä? Joo, okei. Okay. Semmosta. Katsotaanko, tuliko tästä niinku yhtään parempi. Kyllä siitä taas kerran mun mielestä tulee parempi tällä niinku pienellä värikorjailulla. Eli kun tämä leiri on päällä, niin mun mielestä tämä vesi saa vähän tummuutta, syvyyttä ja kontrastia, niin kuin muutenkin tämä kuva saa tällä säätöleijerillä nyt. Eli kontrastia vähän tähän kuvaan. Plus otetaan tämmöistä ylimääräistä keltaisuutta pois tältä kuvalta. No katsotaanpas toinen säätöleijeri, eli otetaanpas sävy ja kylläisyys tästä. Sävykylläisyys. Ja katsotaan, mitä me tällä tehdään. Tästä vähän saturaatiota. Auttaisiko se mihinkään? Jos me otetaan saturaatio pois, niin kuvastahan tulee mustavalkoinen. Mutta ehkä pikkasen ottaisin saturaatiota pois, joku -10. Ja sävyyn ei uskalla ihan kauheasti koskea, koska muuten menee värit kyllä aivan päin, sanonko mitä. Mites valoisuus kautta tummuus? Alright. Sitäkään ei ihan hirveästi. Ehkä -2. Otin saturaatiota pois täältä. Näin. Jotenkin noin. Mikäs vielä? Otetaan täältä käyrät. Käyrillä mä yleensä teen myöskin tällaista niinku kontrastia. Elikkä pienennän vähän täältä, laitan yleensä 2 pistettä tähän näin. Ja madallan tätä niinku varjojen käyrää täältä. Ja samalla nostan pikkasen täältä tätä niinku kirkkaiden käyrää. Elikkä täällähän on niinku kirkkaat valoisuusarvot kuvasta ja täällä on varjot, elikkä tummat valoisuusarvot kuvasta. Joten kun tekee tämmösen niin kuin loivan S-käyrän tähän, niin saa tämmöstä niin kuin kontrastia kuvaan aika kätevästi. Näin. Katsotaanpas meidän malliesimerkkiä, että mitä me ollaan tälle tehty.
Okei, tämähän näyttää tämmöiseltä. Pikkasen erilainen on vielä kuin tämä meidän kuva. Meillä on vähän enemmän kontrastia ehkä tässä. Täällä on mulla aika paljon, mä oon korostanut niinku valoisuutta tällä kuvalla nyt kuitenkin. Ja tuota, tää taivashan meillä täällä tosi kirkas ja se tulee muistaakseni tuolta. Eli mulla on oma sävykylläisyysleijeri tossa, jolla olen säätänyt pelkästään tota taivasta. Ja sitten mulla on vielä tämmönen valoefekti, linssiheijastus täällä kuvassa myös, eli tommonen valo. Ikään kuin jos aurinko tuolta paistaa, niin sitten tähän, kun kameralla ottanut tämän kuvaan, niin sitten tulee tämmöinen linssiheijastus tuohon. Tommonen tehdään vielä, ja sitten vinjetti, tummennetut reunat voitaisiin myös tehdä tälle meidän kuvalle. Tommosia juttuja vielä katellaan, eli pistetään taivaalle pikkasen kirkkautta, joten tehdään se sävykylläisyysleiri tänne. Nostetaan vähän tästä tätä valoisuutta, vaaleutta, ja värjätään pikkasen tota taivasta nyt alkuun tälleen. Ja mä käännän tän nyt mustaksi tän maskin taas kerran. Eli Ctrl-I, käännetään mustaksi. Ja tätä maskia värjätään valkoisella värillä. Eli kattokaa taas, että teillä on jonkun kokoinen tuo sivellin ja kovuus on hyvinkin pieni, peittävyyttä hyvinkin vähäsen. Ja aletaan värjäämään valkoisella värillä. Eli täältä näin, odotamme peittävyyttä vähän isommaksi kuitenkin. Jes, tuolta alkaa tulla vähän valoisuutta meille tähän taivaaseen. Katsotaanpas vähän näitä. Joo, kyllä se vaikutus on nyt siellä. Eli nyt me voidaan kontrolloida paremmin pelkästään taivasta. Voisin vaihtaa tästä nyt pelkästään tavallaan taivaan sävyn, jos haluan. Mutta en halua koskea siihen ihan hirveästi. Ehkä joku tommonen aika kirkkaan sininen, tai niinku tosi semmonen niinku taivaan sininen on mun mielestä tossa ihan kiva. Katsotaanpa peittävyydellä täältä vielä, että onko tää hyvä vai huono. No ihan hyvä. Ihan hyvä, joo. Joku 90% mulla tuolla peittävyydessä. Ja jos tätä täppäilee päälle tai pois päältä, niin nähdään tuota vaikutusta. Nyt jos ollaan tarkkoja, niin en halua, että tuohon tavallaan tämän hatun tälle puolelle tulee tuota valoisuutta, eli otan sitä vähän täältä pois. Huom, mustalla värillä värjään tuota maskia, niin otan sitä valoisuutta tuolta pois. Hyvä. Nyt se tuon taivaan valoisuuden vaikutus niin ei ole täällä puolella tätä hattua. Pikkujuttuja, mutta sanoisinko, että kuitenkin merkittäviä. Merkittäviä juttuja. No mitä sitten? Tehdään vaikka se linssiheijastus tähän kuvaan. Se on vähän semmonen old school tuota efekti, mutta katsotaan nyt kuitenkin, että miten semmonen niinku tehdään. Elikkä tehdään taas tyhjä leijeri, eli luo uusi taso, näin. Ja tähän pitää nyt tehdä tämmönen kikka 6-3, eli mä valitsen taas tän tason niin kuin kokonaan. Teen tästä mustan, tästä tasosta. Ja, eli täytä. Tästä väri on musta, kyllä. Ja näin. Sitten pidä tämä leijeri valittuna. Mennään tänne, että suodin ja muodosta ja linssiheijastus. Tuosta noin. Niin nyt sä voit valita tästä, että minkälaisen linssiheijastuksen sä niin kuin haluat. Ja täällä on muutama tämmönen erilainen, eli linssin tyyppi 50-300 millinen zoomi, 35 millinen tulisi tämmönen heijastus, 105 millinen kiinteä polttoväli tämmönen heijastus, tai elokuva, tämmöiset viivat. Tää on vähän tämmönen old school -efekti, mutta välillä se mun mielestä sopii näihin kuviin. Ja mikähän mulla saattoi olla tuossa, niin olikohan se tämä heijastus, eli tämä 35 millinen
niin kuin heijastus. Ja mä laitan tän nyt tän heijastuksen suunnilleen näille main, niin se on tavallaan ikään kuin siellä taivaassa, jos muistamme oikein. Eli taivaasta tulee tuo heijastus, tai tuo valon lähde on taivaassa. Eipä mitään, ei muuta kuin painetaan tuolta, että ok. Näin. Nyt se linssiheijastus tuli tänne. Ja se, miten sä saat ton mustan taustan tästä pois, niin mennään tänne sekoitustiloihin. Eli nyt se on normaalilla, niin laitetaan tästä, että rasteri. Rasteri valinta, niin saahan toi musta tausta pois. Jolloin meille jää vaan se niinku heijastusefekti tänne voimaan. Niin kuin näette, niin se on niinku tuossa tuo ympyrä. Ja tota, tuolla pieni tommonen valon lähde. Nyt tätä voi pikkasen tässä siirrellä, jos haluaa. Eli tällä siirtotyökalulla niin voi tätä vielä paikkaa tässä vähän korjailla kautta vaihella. Jos siltä tuntuu. Ehkä se jossain tossa voisi olla aika kiva. Tuolta pilvien takaa tavallaan tulee toi valon lähde. Vähän tota peittävyyttä. Katsotaan vielä tuolta leijeriltä. Olisiko joku 70%, niin kiva. Katsotaanpa, onko se hyvä vai huono tuo linssiheijastus. Niin kyllä se mun mielestä tuo taas kerran semmoista syvyyttä tähän kuvaan. Eli jättäisin ton tonne, tämän tuonne voimaan. Nyt kuitenkin. Ja tuota, sittenpä myö tehdään ne tummennetut reunat. Ja sehän on helppoa, kun heinän teko ollaan tässä harjoiteltu jo moneen kertaan tämmöistä asiaa. Eli tehdään taas uusi leijeri tuolta noin. Ja tota, värjätään tämä leijeri mustalla. Eli tuota, mä täytän tämän leijerin taas tuota mustalla värillä. Täältä täytä. Näin. Ja mutta kun ok. Ok. Näin. Ja sitten teen tälle mustalle leijerille maskin. Eli tämä tasomaski täältä tuolle mustalle leijerille. Ja sitten tätä maskia tässä niin taas kerran värjäilen. Eli tehdäänpäs näin. Noin. Otetaan aika iso sivellin. Niin saadaan tämmönen kiva symmetria tähän tuota vinjettiin. Eli aika isolla siveltimellä tosta keskeltä painat muutaman kerran, niin saat suht symmetrisen niin kuin vinjetin tänne reunoille. Pienennetään pikkasen sivellintä. Katsotaan, onko tää hyvä vai ei. Onko tummennetut reunat hyvä vai huono. Periaatteessa ihan jees. Aika semmonen hailakka. Mun mielestä saa olla noi tummennetut reunat. Että ei mitkään niinku maailman mustimmat reunukset tarvii olla, vaan semmonen pieni tummennus täällä jo tuo mun mielestä paljon niinku tota vinjetin merkitystä kuvalle. Ja vinjetin merkityshän on tavallaan se, että sä niin kun sä laitat tummennetut reunat kuvalle, niin katsojan huomio kiinnittyy paremmin tohon niin kun kuvattavaan kohteeseen, eli tässä tapauksessa tähän naiseen. Noni, nyt aletaan olla aika lähellä lopputulosta. Eli tota, niin kuin näet, niin aika paljon jo meillä täällä eri leijereitä ja tietyt leijerit tekee tiettyjä asioita täällä näin. Ja tämähän on hienoa tässä fotarissa, kun sä voit tosiaan palata mihinkä tahansa leijeriin täällä ja tehdä siihen säätöjä, jos et olekaan niin kuin tyytyväinen johonkin tekemääsi säätöön. Tai voit laittaa jonkun leirin vaikka pois päältä täällä ja katsoa, että oliko se nyt hyvä vai huono se mun säätö, minkä mä olin tänne tehnyt. Ja aina pystyt niin kuin palaamaan taaksepäin, mikä on mun mielestä äärettömän hyvä juttu ja tärkeä juttu. Niin kuin tiedostaa tässä, kun työskentelee fotarissa. Mikään tavallaan juttu, mitä sä tässä teet, niin ei ole semmoista niinku lopullista välttämättä. Eli tota, aina pyritään tiettyyn tasoon tekemään joku tietty juttu. Jos mä olisin muokannut kaikki tuota muutokset tähän niinku alkuperäiseen tasoon täällä, mikä mulla on, niin ne muutokset, mitä mä tähän tekisin, niin olisi jotenkin niinku lopullisia, ikään kuin, jos ymmärrät, mitä yritän tässä sanoa. Eli tota, kun nämä kaikki muutokset, mitä me ollaan tehty, niin on omilla tasoillaan, niin sä voit tosiaan näitä niin kuin vielä muokata tässä lopuksikin. You know. Mutta katsotaanpas tätä meidän malliesimerkkiä, että puuttuuko meillä nyt täällä jotakin. No tää on vähän niin kuin eloisampi tää kuva, eli tällä on vähän enemmän saturaatiota mun mielestä ja jotenkin kirkkaammaksi mä oon tehnyt tätä kuvaa. Mutta niin kuin mun mielestä tääkin on sillä lailla niin kuin cool, että täällä on vähän niinku syvyyttä mun mielestä ja niinku kontrastia tällä kuvalla vähän enemmän. Totta kai me voitais pyrkiä niinku samaan lopputulokseen. Sähän voisit tehdä tänne
niin kuin vaikka toisen käyrät säätötason ja sen avulla säätää tämän kuvan valoisuutta. No voitais me tehdä vaikka silleen vielä, eli tehdäänpäs toinen tämmönen käyrät taso tänne, tuosta käyrät. Ja tästä vaan yksi täppä tähän keskelle, niin pystytään säätämään koko kuvan valoisuutta. Näin. Aika kätevästi. Eli jos me halutaan nostaa hänen valoisuusarvoaan, niin ei muuta kuin pikkasen tosta keskeltä vähän niin kuin ylöspäin. Kaikki mitä on tämän käyrät tason alapuolella nyt, niin saa ton vaikutuksen. Eli tuleeko tästä kuvasta kivempi valoisana? No, ehkä joo. Voishan tuo olla. Ehkä tämmönen värikkyys, kuvan värikkyys sopii tämmöiseen niin kuin aasialaiseen meininkiin jotenkin ihan hyvin. Mutta tässäkin on jotakin tiettyä cooliutta mun mielestä tämän kuvan väreissä. Että teet toki just semmoset säädöt siellä, just semmoset värisäädöt siellä, kun itse haluat. Mä tein nyt tässä tämmöset säädöt tälle kuvalle. Joten todetaan nyt tämän tutorialin puitteissa, että tämä kuva on nyt valmis. Tämä tutorialikin alkaa siis lähenemään loppuaan, joten sanoisin tässä vaiheessa, että kiitos kun olet ollut mukana. Eli kiitos kun olet kattonut tätä tutoriaalia. Toivottavasti olet jotakin oppinut tämän tutorialin aikana. Paljon juttuja käytiin tässä tutorialissa läpi. Muista tykätä tästä videosta, jos sitä jotakin opit, ja pistä myös mun YouTube-kanava tilaukseen. Toivotan vielä hyvää joulua. Nyt on tässä tämän tutorialin nauhoitushetkellä, niin viikko eteenpäin niin on joulu. Eli hyvää joulun odotusta kaikille ja oikein rauhallista uutta vuotta. Metsi on Johe, kiitos vielä kun katsoit ja nähdäänpä seuraavassa videossa. Skadam!